kirjamessut mun mielestä kokoaa yhteen kirjan ystävät. I think reading is important because not only do you enter the world of another person, but it also at the same time creates an inner dialogue with yourself. Mä olen käynyt varmaan suomalaisilla kirjamessuilla parikymmentä kertaa ja se on aina yhtä elähdyttävä kokemus. Lukeminen on tärkeää, koska sanat on ainoa tapa, millä me selitetään maailmaa. Sanat on siitä, mistä yhteiskunnat rakentuu. Sanat on meidän identiteetti, sanat on meidän historia.